Mikäs ihmeen paikka tää tällainen, kun kaikki ikkunat on ihan pimeänä? Hei, skarppaas nyt. Terve Jake. Terve. Ei mitään hämminkiä. Tää jatkaa mun seurassa, vaikka onkin vähän kallella. Se on kun kanta-asiat. No joo, niinkin vois sanoa. Se on kaikki naiset, tää on pelkki äijä. Oot sä tuonut mut johonkin homoravintolaan? Hei, älä nyt sekoile. Kato Kari, kärsivällisyyttä peliin. Mä lupaan, että tää on sen arvosta. Hei, nyt taikuri vähän skarppia. Come on, äijä. Show alkaa ihan just. Ja kiitos tytöt, kiitos. Aplodeja! Hyvä! Ja pian koittaa se hetki, jota te olette kuolanneet. Oletteko te valmiita? Joo! Miranda ei varmaan edes kuullut tota. Ei kyllä enempää ääntä. Miranda kehiin! No niin, nyt kuulostaa paremmalta. Miranda! Ole hyvä! Au! Ei jumalauta. Tää on ihan se nirppanokka. Kari, Rätöni. tätä sä oot ollut todellakaan missään. Anna ihmisen nukkua. Ei se kadut vielä, jos sä et herää. Ai mikä puolitukuiset pimmot kiinnostaa. Ihme kyllä. Vapaa valintasi. Ja hän oli hehkeä Miranda! Aina yhtä viettelevää! Uah! Ja nyt pidetään juomatauko, sen jälkeen lavalle kipeää uhkea Samantha. Kuulit sä? Mitä saatte himaa? Ja missä mä oon? On lähinnä hirveässä jurrissa. Ai niin, sä toit mut johonkin strippibaariin. Eikö show alkanut? Kuule meni jo. Ja menetiks mä jotain? Tietysti vaan. Varsinkin yksi Miranda oli aikamoinen herkku. Vaan se jäi ite keksinyt se taiteilijan nimessä. Pitää tullut kysymyksi. Itse oot sä ängännyt tonne lavalle juttelemaan sen kanssa. Tää tuskin kukaan pääsisi lavalle vaikka kuin yrittäisi. Mennään nyt. Mulla meni vähän maku koko hommasta pomissa polttereissa ja strippari paljastui mieheksi. Toi takulla kaikki mimmit on aitoja. Mulla tällä hetkellä kiinnostaa tasan yhden naisen riisuttua. Se ei enää suostu siihen.